Miltä maistuu? Eka tulee niinku joku marja. Vadelma kohtaa mentoliin. Se on raspberry. Joo, nyt tuli vadelma. Nyt vaihtuma. Nyt menee persikkaan. Joo, nyt tuli! Kesäiseltä persikan raikkaalta. Tässä on vielä sellainen siideri. Kiva. Ja maistuu vähän persikkaa. Ensimmäinen oli hyvä. Jälkimaku on erinomainen. Maistuu aluksi joltain ihan ihmeelliselleen. Ne maistuu lihapullalle. Olisiko mojito henkinen? On ne, hei, kyllä ne on. Onks se? You know? And then it's like Mun mielestä tää on tosi hyvä. Mentoli tuli siellä. Mentol, tosi freesi, vahva mentol.